Moi! Mä olen Nina Kasteen ja olen ehdolla Helsingin kaupunginvaltuustoon. Mä haluan rakentaa elinvoimaista, hyvinvoivaa kaikkien Helsinkiä. Lapset ja nuoret ovat kyllä sellainen kohde, johon täytyy investoida. Jos Helsinki ei investoi omiin nuoriinsa, niin ei Helsingillä ole myöskään tulevaisuutta. Tulevalla kunnallisvaalikaudella Helsingin on laitettava homekoulut kuntoon. Meidän on pienennettävä opetuksen, myös varhaiskasvatuksen ryhmäkokoja, ja Helsingin kaupungin on nyt satsattava nuorten mielenterveyden ongelmien ennaltaehkäisemiseen. Meidän täytyy saada asumisen hinnat kuriin Helsingissä. Asuminen saadaan kohtuuhintaisemmaksi siten, että me rakennetaan huomattavasti enemmän ja me kaavoitetaan huomattavasti nopeammin kuin nykyisin. Ja sitten on erittäin tärkeää, että me rakennetaan samoilla asuinalueille eri muotoista asumista. Niin omistusasumista kuin kohtuuhintaisia vuokrakoteja. Sosiaali- ja terveysuudistus on toteutettava ihmisten, kansan ehdoilla. Mä en hyväksy sitä, että näinkin isoja ja vakavia asioita valmistellaan pienessä piirissä ja sitten se on mukamas valmis. Kansa ei todellisuudessa tiedä, mihin suuntaan tätä Suomea ollaan viemässä. Me emme tiedä, mitä täällä sosiaali- ja terveysuudistuksen saralla oikeasti tapahtuu ja mitä meillä on luvassa. Näitä asioita ei tehdä näin. Ikäihmiset ansaitsevat arvokkaan vanhuuden. He ovat tehneet paljon, erittäin paljon tämän maan eteen. Siksi he ansaitsevat myös inhimillistä kohtelua ja inhimilliset olosuhteet loppuelämänsä ajaksi. Me tarvitaan käsipareja enemmän kuin nykyään ja resursseja niin kotihoitoon kuin laitoshoitoon. Laitetaan veroparatiisiyhtiöt kuriin. Helsingin kaupunki voi oikeasti tehdä tämän asian eteen, jos haluaa.